Terve. Kuvataanko täällä? Mua kyllä saa ihan. Mä annan ihan, mulla on kaikki valtuudet annan. Tähän pitää kuvatakin tää mun juttu, että tää. What's up? Hei! Tää? Se on niin vanha juttu. Vanha? Ei oo vanha juttu, koska se on uusi! Sillä alkaa viime viikon Antti. Eli mä tuun kertomaan teille nyt, mitä teidän pitää viime viikosta tietää kahvipöytäkeskusteluissa. Traktorimarssi. Juman kautta. Siis aivan mahtavaa. 400 kilometrin päästä Senaatin torille sinne täräytetään 700 traktoria. Sehän on Guinnessin maailman ennätys varmaan. Ihan vaan... Täh? Ei ajatus. No kuitenkin. Mahtavaa voimaa maaseutu. Viime viikon omistautuja. Jaajo Linnanmaa ja Jaajon tukka. Kaveri leikkaa sen pitkän tukan. Liimalletti aivan uskomattoman hieno tukka. Ja mies leikkaa sen tavaramerkiksi muodostuneen tukan pois. Herra jestas, minkä takia? Roolin takia. Mieletöntä omistautumista Jaajo. Dikkaan tosta niin kuin ihan mahtavasti. Eikö se olisi näyttelijä? Sehän ei ole näyttelijäkään koko mies. En tiedä leikkaisinko. Leikkaisinkohan itse? Kyllä mä leikkaisin kanssa. Joo, kyllä. Upeita meininkiä. Just näin pitää. Jos saa jotain töitä, niin pitää asennoitua niihin. Just tolla tavalla. Jos sä oot hiusten leikkaaja, niin sun pitää leikata tukkaa. Jos sä oot näyttelijä ja sun pitää leikata tukka, niin sit sun pitää näytellä ja leikata tukkaa. Viime viikon yksi kohottavimpia juttuja suomalaisten mielestä. Hertz-yhtye. Hertz-yhtye kysyy, että mikä heidän bändinsä nimi on suomeksi. Me olemme sattuu. Kiitos, Hertz! Hattu päästä, vaikkei sellaista mulla edes olekaan. Aivan mahtavaa. Superhienoa, kun jokainen niin kun ulkomaalainen bändi ottaisi tämän niin kun saman käytännön haltuun. Muuttaisi oman nimensä, siis niin kun suomenkieliseksi nimeksi, niin kun vaikka Black Eyed Peas. Mustasilmäiset pissaa. Mitä ei se. Ymmärsitte pointin. Suomi mainittu! Olemme sattuu. Kevin Costner pelasti oman vaimonsa valkohain hyökkäykseltä. Ihan mieletöntä. Kaveri oli muistanut sekunnin halkeamisen hetkellä, että hain hyökkäykseltä pystyy pelastautumaan niin, että menee veden alle metelöimään. Oman kautta! Pikkasen kova jätkää, jos nimittäin itselle tullut ihan ensimmäisenä mieleen mennä metelöimään veden alle, kun hain hyökkää. Sitä paitsi. Kaverihan oli aivan oikeassa tässä koko touhussa. Nimittäin, mikäs helvettinen äijän nimi nyt olikaan? Church Perch. Perch. Floridan luonnonhistorian museon johtaja. Floridan luonnon... Nimittäin sellainen... Nimittäin Floridan luonnonhistorian tutkimuslaitoksen hain... Floridan luonnonhistorian museon hain tutkimuslaitoksen johtaja. George Perch. George Perch. George Perch. Siis tämmönen jätkä on ihan oikeesti olemassa. George Perch. Vahvistaa nimittäin tämän asian, mitä Costnerin Kevin teki. Kun hai hyökkää, niin ihmisen suositellaan silloin menemään metelöimään sinne veden alle pitämään kauheita ääntä, niin voi mennä myös ihan niin kuin lyömään sitä haita naamaan tai silmiin. Nyrkillä tai jollakin kovalla esineellä, mikä on lähimpänä. Se lukee Time-lehden ihan Virgin haastattelussa. Se on ihan totta. Pelasti Christine Baumgartnerin vaimonsa. On se seppä saata. Ja sitten seuraavaksi, hyvät katsojat, viime viikon lista. Eli viime viikonloppunahan käytiin Emma Gaala ja siellä palkinnot voittivat seuraavat artistit. Sanni, Antti Tuisku, JVG, en kommentoi. Paperitee, en kommentoi. J. Karjalainen, Nightwish, paperitee. En kommentoi. Johanna Kurkela, en kommentoi. Hevisaurus. Sanni, Henry Lantz. Henry Lantz. Kisu, Kimo Pohjonen, Verni Pohjola Kvartet, RSO ja Hannu Lintu, Cheek, en kommentoi, M.A. Numminen, Hannu Marttila, Adele, Nightwish, Cheek, 30 tonnin kello, tarkenee. Vaikka mä oon kuullut hulluks mua loutu, muttei mulla pleksit ihan pienest hurru. Hammat kalpeneeni, naamat pakeneeni, mutta baby kyllä täällä tarkenee. Mites se menee se? Oi jes! Taas televisio-ohjelman tekeminen on helvetin rankkaa hommaa. Viime viikon yksi uutisista oli se, että Kent lopettaa harmillisesti uransa. Sehän on ihan hirveä takaisku. Niillä on nimittäin ihan mahtavia biisejä. Esimerkiksi 2002 vuonna ilmestynyt Dom Andra. Reijo Taipalekin on tehnyt siitä oman versionsa. Ihan kuin nuo toiset. No niin, siinä oli tämän viikon viime viikon Antti. Jos haluatte lähettää meille jotakin tipsejä ja hintsejä, tai tipsejä ja hintsejä, mitä haluatte esimerkiksi mun ensi viikolla teille viihdemaailmasta ja somemaailmasta kertoo, niin antakaa tulla. Ei muuta kuin ensi viikkoa ja halipa tsuippa, hei! Oliko hyvä? Eikö sä vois sanoa vaan näkemiin? Mikä toi halipa tsuippaa?
Niin, mutta mä, eikö sä nyt, sä halipat sui... Tiedätkö niinku, että ensi viikkoa, ei se kertaa. Niin, mutta mä ajattelin, että se halipat suippa on niinku sellainen rento. Ei se oo, tosi outo. Halipat suippa! Ei muuta kuin näkemiin halipat suippa! Sano ihan mitä vaan.